No niin, hyvää päivää ja sanotte tähän alakku, niin nyt on uusi special tarra ja tämä tarra nyt tullut joulunpyhien aikaa, eli sinne tästä hetkestä niin tuonne tiistaihin asti niin kalapuolen kalastustarvikkeeseen niin tullut jokaisen tilaksen kalastustarvikkeeseen mukaan tämä tarra. Ja tämä on special tarra, niitä on rajoitettu erää. Ja talvisaika ja sitten nyt katsotaan ensimmäisenä sinne on pottukara kahta special settiä. Pienempi 5 sentin sairolla, isompi 8 sentin sairolla. Ja siinä on 5 väriä, jokaista 3 yhteensä 15 jikiä. Ja siitä löytyy kaikki nämä hyvät värit. Ahvenkuosit, naturaaliväriä vähän. Ja sitten se musta. Musta ja siinä on 3 jikipetä mukana. Sitten löytyy 2 noita iskupistekoukkuja. Jos iskupistettä, niin näissä ei välttämättä 5 sentin tarvitsisi iskupistettä käyttää, mutta jos haluaa, niin voi koettua iskupisteiden kanssa. Ja samalla ne setti, mutta 8 sentin koossa ja siinä on kanssa kaikki hyvät perusvärit, mitkä on toiminut jikipeltä. Siellä on kanssa 2 iskupistettä koukkua mukaan. Semmoset setit on nyt uusia. Ja uusia versioita on myös tullut näistä kirpupavaa, mitä ollaan kirpupavan kanssa suunniteltu. Ja yksi setti on semmoinen, missä tullaan tuolla pienellä 8-senttisillä sairaalla ja toinen on 5 senttisellä ja toinen 8 senttisellä. Ja tässä on sitten uutta kelloa tullut vahvalla jarrulla. Ja tämä on tosiaan tämä vapaani. Tämä niin kuin kestää. Jos tuohon ison kalaan ottaa, niin siinä riittää niin kuin vonku tässä vapaassa. Se on erittäin hyvä vapaa. Ja voi käyttää tätä sammoa vappotasurinkin. Tasurilla haluaa pilkki, niin ei ole ongelma, että ei tarvii erikseen hommata vappoa, mutta hikipilkkimiseen suunniteltu, mutta muillekin miehillä vuottella onkin. Ja tässä on tosiaan hyvä jarru, pakkasen kestävä jarru tässä kelassa. Puolan voi vaihtoa, tai kätisyyden voi vaihtoa. Noin. Ja se on pakkasta, tosiaan kestää pakkasta. Semmosia on nyt uusia, ja minä laitan linkit tällaisiin uusia settiä on tosiaan tekaisu ja siellä on sitten mutu näitä Markku Aationi Wolfram mikromutuja tullut ja mutu kakkosia. Minä laittelen nyt siihen, että mitä tässä on uusia juttuja, jota suurinta alkaa pikkuhiljaa loppua. Mustat taitaa olla loppu. Hilemuikku ja foliomuikkujakin on 2 jäljellä, niin että niistäkin kannattaa puolensa pitää, että varmistaa, että on hyvät tasurit sitten, kun alkaa. Joka paikassa ei ole jää tullut, mutta ei mitään, näillä mennä. Ja tosiaan joulupyhän ajan, niin tämä tarra tullaan kaikki mukaan ja 50 tilaksihan tullaan muuten niistä ilmaiset toimituskulut, että se on 50 se raja, niin se ilmassa toimituksessa. Mutta ei mitään muuta kuin hyvää jouluodotusta ja joulua kaikille. Ja ei muuta kuin näihin kuviin tunnelmiin jatketaan sitten uusilla kujilla joulupyhien jälkeen.